Mä kävin hakemassa uuden henkilökortin, mutta mä huomasin, että kun mulla on jotain vikaa kasvoissa, niin jos mä oon kasvot rentona, niin se näyttää tältä. Eli henkilökortin kuva on tolla ilmeellä. Jos mä jännitän mun kasvoja, otan vihasen ilmeen, niin heti silmät näyttää isommalta. Tuntuu, että kasvot pysyy jotenkin paremmin kasvassa. Mitä väistää. Mä en tiedä, osaaks mä selittää tarpeeksi hyvin. Mä oon Ruoholahdessa. Mä kävin hakemassa se henkilökortin. Toivottavasti on aito. Mä oon ainakin antanut poliisille mun sormenjäljet. Ja hermovaurion johdosta ne sormenjäljet on... Ne on erilaiset. Noihin harjoitan hampaat tänään. Mutta kun mä menen kotiin, niin mä pesen hampaat. No toivottavasti teillä on ollut kiva päivä. Tää, mitä mä nyt puhun tässä lopussa, ei ollut se, mitä mä halusin sanoa. Mut mä en pysty keskittyä täällä, mutta mä menen kotiin nyt. Moi!